Se läskiperse, Lehtonen. joka 5.3. kello 20 jälkeen illalla 2008 vuonna yritti minut murhata. Se läskiperse on Mannilan asukkaita. Mä tiedän, koska mä näin heidät viime syksynä ajelevan fillarilla 5-vuotiaan pojan kanssa, jolla oli oma polkupyörä, niin hän on 5.3.2008 hän oli sen 5-vuotiaan pojan kanssa. Poika oli omalla pyörällään liikkeellä. Niin tää läski jätkä, jolla on vauvan naama, asuu täällä Mannilassa. Vauvan kasvot, ruskeat silmät. Miksi et tule tuosta ikkunasta läpi uudelleen, kuten olit sen pommiryhmän kanssa silloin joulukuun lopussa 2006. Kolmikertaisen ikkunalasin läpi tuli tuosta pommin kanssa. Asunto meni palasiksi. Jouduin muuttamaan pois lähes vuodeksi täältä. Miksi et saata työtäsi päätöksen? Oletko pelkuri, jänishousu, raukka, idiootti? Etkö tule tänne Kyytipojan tie 1, jossa asun Jyväskylän Mannilassa? Tulepas tänne kuule sinä saatanan kännykän ryöstäjä, uhkailija, autojengiin kuuluja, joka lähettää myös murhaaja-autoja paikalle ja niin poispäin. Tulepas tänne läskiperse vauvanaama, niin katsotaan sitten. Kyllä minä mielelläni tosiaan poistun tältä Kopioplaneetan paskapaikasta. Sinun kauttasi, tervetuloa. Kuulkaa koko Suomen kanssa, minkälainen pelkuri se vauvanaama läskiperse on. Se soittelee tänne taloon tyhjiä soittoja, kuten eilen illalla 7.3. kello 10 jälkeen illalla tyhjiä soittoja. Hän ei sano mitään puhelimessa. Sen sijaan, että hän tulisi tänne miestä vastaan taistelemaan, niin hän jumalauta soittaa raukkamaisesti tyhjiä soittoja. Täsmälleen näissä 3 seuraavassa valokuvassa näkyvän miehen näköinen on se kännykän ryöstäjä, autojengeihin kuuluva murhaaja, joka asuu Mannilassa, ajelee 5-vuotiaan pikkupojan kanssa ympäri Mannilaa, asuu todella Mannilan kaupungin osassa Jyväskylässä. Tämä on hänen ulkonäkönsä täydellinen kopio ja tämä on myös poliisin tiedossa. Ja minä järjestän tämän jätkän vankimielisairaalaan loppuiäkseen, koska minä en ole koskaan tätä jätkää aikaisemmin tuntenut, enkä nähnyt, enkä tehnyt hänelle mitään, enkä sanonut hänelle mitään, niin tästä huolimatta tämä jätkä vainoaa minua yötä päivää autojengien kanssa, pyörii korttelirinkiä asuntoni ympärillä, soittelee tyhjiä soittoja puhelimeeni sekä on kasvotusten kohdannut minut, uhkaili hakkaamalla murhata minut ja sitten ryösti kännykkäni ynnä muuta. Tämän miehen syntilista on pitkä kuin nälkävuosi. Tämän näköinen mies heitti 3-kertaisen ikkunalasin läpi pommin asuntoon joulukuun lopussa 2006. Tämä mies on hajottanut monta kertaa asuntoni ikkunat. Tämä mies on mielisairas, hän kuuluu vankimielisairaalaan loppuiäkseen. Ja sen minä aion kyllä järjestää aivan tasan varmasti.